Hyvää päivää. Ylistarosta löytyy paljon sellaista, mitä silmät ei näe. Ainakin jos ollaan täällä koulukeskuksessa ja seinien sisäpuolella. Komia kirkko, sen valot. Kirkkaammat on toisella puolen virtaa. Kyröjoen rannalla Ylistaron kirkko ei kaadu eikä horju, vaikka tulva nousee ja viima lyö. Olen Mikko Hannula ja aikamoinen perhosefekti syntyi siitä, kun Lepistön Jaakko ja Kankaan Mikko ottivat yhteyttä. Mutta sen seurauksena olen nyt täällä edessänne Ylistarossa ensimmäistä kertaa. Täällä teidän edessänne jalatkin ovat kuin kaksi vanhaa puuta. Mutta juonan tätä iltapäivää niin kauan kuin mä voin. Pitää muistaa hengittää. Kenties sataa hiutareita märkään asfalttiin. Silti onhan meillä kuitenkin suurenmoinen elämä. Ja yhä toivottavasti ne paremmat päivät alkaneet on. Rupeahan sen valokin lisääntymään pikkuhiljaa 2 viikon kuluttua. Ja jos ihan tarkkoja ollaan, niin ensi kuun jälkeen on jo helmikuu. Ja nyt on juhlakausi juuri tässä näin. Eläköön. Ylistaron veikot, Ylistaron uurtajat, Untaman urheilijat ja voimien yhdistäminen reilut 80 vuotta sitten. Näillä sijoilla koulukeskuksen puitteissa pidettiin 28. päivä tammikuuta 1945 kokous, jossa syntyi Ylistaron kilpaveljet. Hihat pantiin heilumaan heti. Etelä-Pohjanmaalla ovat aina teot olleet sanoja arvokkaammat ja voimakkaammat. Talkoita, arpoja, lahjoituksia, bingotoimintaa, joutopäivämarkkinoita, yhteisöllisyyttä, jaostoja. Tavoitteena lasten ja nuorten terveet elämäntavat ja monipuolinen liikunta. Ne ovat moottorina tänäkin päivänä pyöreitä vuosiaan juhlivan urheiluseuran toiminnassa. Monelle innoittaja on Helsingin olympiakisat 1952, kreikkalais-roomalainen paini, 79-kiloisten sarja, Kalervo Rauhala ja olympiahopeamitali. Yhteisen YK:n kunniaksi nyt seuraavaksi Finlandia-hymni. Sen tulee esittämään Pekka Niemi. On sentään kaunis ihminen. Ja Pekka on ollut pitkään myöskin YK:n toiminnassa, kuuluttanut pesäpallootteluja ja kentän laidalla selostanut. Joten Finlandia-hymnin aika.
tähän perään lauletaan yhteislauluna YKV-marssin ensimmäinen ja viimeinen säkeistö. Sanat löytyvät sieltä käsiohjelman kääntöpuolelta. Marssinhan on aikanaan säveltänyt ja sanoittanut Jussi Asu vuonna 1981. Yhteislaulussa esilaulajana toimii edelleen Pekka Niemi, ja siinä on kyllä yhä jotain niin oikeaa. Ja säästyksenä soitetaan tähän YKV-marssiin nyt Rami Loukolan tuottaman taustan. Hienoa, kiitoksia kaikille yhteislaulusta ja ennen kaikkea Pekalle hyvästä esilaulusta. Juhlapuheen aika ja sen pitäjäksi on saatu arvovaltainen vieras, moukarinheiton Euroopan mestari 2006, tammikuussa 2006 kyllä ja 2026 tammikuussa sitten alkavat työt Kuortaneen urheiluopiston rehtorina. Seurana juhlapuhujalla ei ole Vimpelin, Lapinlahden, Vuokatin eikä oman kasvattajaseurani Kuohun, vaan Töysän veto. Sinun vuorosi loistaa Olli-Pekka Karjalainen. Tehdäänpäs pieni nostotuperaatti tässä ensimmäisen. Näin. Kiitoksia siitä, että sain tulla pitämään tänne tätä puhetta. Hieno tilaisuus ja hieno seura kaikkinensa ja kyllä niitä omiakin siteitä jonkin verran tänne löytyy. Varmaan ehkä eniten tuon Niemen Penan kautta, että siellä Flintillä on hikoiltu varmaan toistakymmentä vuotta joka viikko, niin sillä lailla samalla kuului sitten vähän aina YKV:nkin kuulumisia siinä samalla. Mutta hyvä juhlaväki, arvoisat kilpaveljet, ystävät ja yhteistyökumppanit. On suuri kunnia seistä tässä juhlistamassa Ylistaron kilpaveljen 80-vuotista taivalta. 8 vuosikymmentä on pitkä aika. Se on sukupolvien mittainen tarina harjoituksista, kilpailuista, talkoista, voitoista ja tappioista. Mutta ennen kaikkea yhteisöllisyydestä ja yhteen hiutuneesta ylistarolaisesta urheiluhenkestä. Kun kilpaveljet perustettiin vuonna 1945, tuskin osattiin kuvitella, millaisen merkityksen seura tulisi saamaan paikalliselle liikunnalle ja identiteetille. Perustajien ajatus oli varmasti yksinkertainen ja tavoitteeltaan jalo.
rakentaa paikka, jossa voi liikkua, kilpailla ja kasvaa. Yhdessä. Se ajatus on kantanut läpi vuosikymmenten ja kantaa edelleen. Ylistaron kilpapelistä on kasvanut lukematon määrä urheilijoita, valmentajia, talkoolaisia ja johtajia. Moni heistä on vaikuttanut paitsi seuraan myös koko Ylistaron ja maakunnan liikuntakulttuuriin. Seura on ollut kotikenttä monille lajeille eri vuosikymmeninä. Hiihto, pesäpallo, yleisurheilu, jalkapallo, suunnistus, mäkihyppy, paini ja niin edelleen ovat kulkeneet rinnakkain seurahistorian kanssa. Lajien kirjo on tehnyt YK:sta poikkeuksellisen ja monipuolisen ja antanut jokaiselle paikan löytää oma polkunsa liikunnan parissa täällä Ylistarossa. Mutta ehkä kaikkein tärkeintä on tämä. Kilpaveljet on ollut paikka, jossa ihmiset ovat löytäneet toisensa, niin kuin mekin täällä tänään. Ystävyyssuhteita, elämänmittaisia muistoja ja tarinoita on syntynyt kentillä, saleissa, kilpailumatkoilla, talkoissa ja harjoituksissa. YK:n tarinaa ei voi kertoa ilman talkoohenkeä tai kökkähenkeä, niin kuin täällä tavataan sanoa. Kilpailut, tapahtumat, myyjäiset, kenttien kunnostus, varainhankinta, kaikki on tehty yhdessä. Ilman vapaaehtoisia ei olisi harjoituksia, ei kilpailuja, ei uusia avauksia. Talkoot ovat muutakin kuin työtä. Ne ovat yhteisöllisyyttä parhaimmillaan. Sitä, että tullaan yhteen yhteisen asian vuoksi. Ja että jokainen voi kantaa kortensa kekoon. Parhaat muistot syntyvät usein juuri näissä hetkissä. Teltan pystytyksessä, keittiön puolella, kisojen purussa tai lasten kautta joukkueen huoltotehtävissä. Seurojen tärkein tehtävä on aina ollut sama. Antaa lapsille ja nuorille mahdollisuus liikkua, kehittyä ja kasvaa turvallisessa ympäristössä. Nykypäivän haasteet, kuten liikkumattomuus, ruutuajan kasvu, tekevät seurojen roolista entistä merkittävämmin. Kilpaveljen harjoituksessa lapsi saa muutakin kuin liikuntaa. Hän saa kavereita, oppii ryhmässä toimimista, kokee onnistumisia ja oppii myös sietämään pettymyksiä. Moni täällä salissa voi varmasti todistaa, että ne ensimmäiset vuodet YKV-harjoituksessa loivat perustan liikunnalliselle elämäntavalle ja usein myös elinikäiselle seuraylpeydelle. Urheiluseurat ovat suomalaisen kansalaisyhteiskunnan kulmakiviä. YKV:ssä oppii käytännössä, mitä tarkoittaa vastuu, yhdessä päättäminen, sääntöjen noudattaminen ja yhteisen hyvän eteen toimiminen. Seura on ollut vuosikymmenten ajan osa Ylistaron identiteettiä. Jotain, joka kulkee suvuissa ja johon palataan aikuisenakin. Se on yhteisö, joka on yhtä aikaa urheilun koti ja osa paikallista kulttuuria. Liikunta on fyysistä kuntoa, mutta myös mielenterveyttä, iloa ja elämänlaatua. Kun ihminen liikkuu, hän voi paremmin, riippumatta iästä. YKV on tarjonnut tämän kokemuksen vuosikymmenten ajan kaikenikäisille. Seuran harjoitukset, kilpailut ja tapahtumat ovat olleet osa arjen rytmiä, ja ne ovat tuoneet hyvinvointia koko yhteisöön. Kun katsomme eteenpäin, Ylistaron kilpavelillä on erinomaiset edellytykset jatkaa vahvaa kasvua ja merkityksellistä työtään. Tulevaisuus rakentuu kahdesta asiasta, ihmisistä ja arvoista. Ilman vapaaehtoisia, ilman valmentajia, ilman vanhempia ei olisi seuraa. Siksi meidän on huolehdittava, että jokainen kokee olevansa tervetullut ja että myös uudet sukupolvet löytävät paikkansa seuratoiminnassa. Arvot, reilu peli, yhteisöllisyys, liikunnan ilo
ja kaikkien mukaan ottaminen ovat pysyviä. Ne eivät vanhene, vaikka maailma muuttuu ympärillä. Hyvät ystävät, 80 vuotta on suuri saavutus. Se on syntynyt rakkaudesta urheiluun, talkoisiin ja yhteisen tekemiseen. Tästä voimme olla kaikki ylpeitä. Mutta tämä juhla ei ole vain menneisyyden kunnioittamista, vaan se on myös lupaus tulevasta. Lupaus siitä, että Ylistaron kilpavelit jatkaa työtään lasten ja nuorten innostajana, aikuisten liikuttajana ja koko yhteisön yhdistäjänä. Kiitän kaikkia, jotka ovat olleet osa tätä tarinaa. Menneiden sukupolvien tekijöitä ja nykyisiä toimijoita. Ilman teitä ei olisi Ylistaron kilpavelit. Eläköön Ylistaron kilpaveljet, eläköön yhteisöllisyys ja liikkumisen ilo. Kiitos. Kiitos Olli-Pekka Karjalainen. Muistan, miten hehkuit Göteborgissa 2006 ja hövelinä miehenä et ole senkään jälkeen, kun hopeamitali kirkastui kullaksi, et ole vaatinut, että Urheilutoimittajan liiton pitäisi avata tuo vuoden 2006 urheiluvuoden urheilija-äänestys uudestaan. Jukka Keskisalohan niissä kisoissa sai kultaa niin ikään ja tuli valituksi, mutta sitähän olisi ehkä pitänyt vielä jälkikäteen sitten uudelleen arvioida, mutta sinä selvisit ja kelpaat kelle vaan, Olli-Pekka Karjalainen. Onnea ja menestystä uuteen tehtävääsi Kuortaneen urheiluopiston rehtorina. Meillä on täällä paikalla myös Suur-Seinäjoen edustaja, Seinäjoen kaupunginhallituksen puheenjohtaja ja entinen kansanedustaja, alakoulun rehtori, Lapualla syntynyt ja hyviä aikoja 800 metrillä kellottanut kansallisen tason juoksija. Seuraavaksi on aika kuunnella Seinäjoen kaupungin tervehdys. Ja sen tuojaksi valitsisin sun. Pasi Kivisaari, tervetuloa. Täällä käy niin lyhkäisiä puhujia. Niin, arvoisa juhlayleisö, hyvät Ylistaron kilpavelien toimijat, urheilijat, kaikki palkittavat yhteistyökumppanit, naiset ja miehet, tytöt ja pojat. On todella suuri ilo ja kunnia tuoda Seinäjoen kaupungin tervehdys tässä arvokkaassa ja lämminhenkisessä juhlassa, todella Ylistaron kilpavelien täyttäessä 80 vuotta. Tänään totta kai juhlimme seuran historiaa, mutta ennen kaikkea sitä todella elävää työtä, joka on tehnyt kilpaveljistä sen, mitä se tänään on. Siis yhteisönsä ylpeyden aiheen, kasvattajan ja liikunnan ilonkantajan sukupolvelta toiselle. Niin todella 1945 Suomi oli aivan toisenlaisessa tilanteessa. Maassa oli paljon jälleenrakennettavaa, mutta yksi asia kuitenkin tiedettiin. Se, että yhteisöjen voima ja talkootyö ja yhdessä tekemisen henki kantavat kauas. Juuri siihen ilmapiiriin Ylistaron kilpaveljet syntyi. Oli siis nuoria miehiä, nuoria naisia, jotka halusivat kilpailla, liikkua ja rakentaa konkreettisesti parempaa huomista. Siitä muodostui perusta, joka todella kantaa edelleen. Hyvä juhlaväki, urheiluseurat eivät ole pelkkiä harjoitusvuoroja tai kilpailuja, ne ovat kasvupaikkoja. Ne opettavat voittamisen ja häviämisen taitoja, sitoutumista, kaveruutta, pettymyksen sietämistä ja toisten huomioimista. Ja Ylistaron kilpaveljet on ollut tässä työssä esimerkillinen. Se on tarjonnut kodin yleisurheilulle, hiihdolle,
palloilulle, painille, vain muutamia lajeja mainitakseni, siis monelle eri liikuntamuodolle eri vuosikymmeninä. Ja se on pitänyt kiinni siitä, että ovet ovat auki ja mukaan mahtuvat niin tulevat huippu-urheilijat kuin ne, jotka tulevat vain siksi, että liikkuminen on mukavaa ja yhdessäolo palkitsevaa. Ja se on todella arvokasta työtä. Sellaista, jota ei mittaa pelkät mitalit tai sijoitukset, vaan monen nuoren ihmisen siis polku aikuisuuteen. Ja mikään seura ei voi toimia ilman sen tekijöitä. Ilman niitä ihmisiä, jotka tulevat paikalle silloin, kun muut kenties vielä nukkuvat. Niitä, joilla on käsissään lumilapio tai kahvipannu, ajanottokello tai kokouskansio. Siksi tämä juhlavuosi on ennen kaikkea siis kiitollisuuden vuosi. Kiitos kaikille toimijoille, valmentajille, ohjaajille, huoltajille, taustajoukoille ja yhteistyökumppaneille. Tänään huomioitavat ja palkittavat ihmiset ovat seurasankareita, kaiken kantajia ja merkittävä osa seurahistoriaa, siis hyvinvoinnin rakentajia. Seinäjoen kaupunki haluaa myös omalta osaltaan kiittää ja onnitella. Ylistaro on tärkeä osa Seinäjokea ja Ylistaron kilpaveljet on tärkeä osa sen identiteettiä. Seuratoiminta on yksi niistä tekijöistä, joiden varaan myös vahva kaupunki rakentuu. Ja Ylistarossa tämä näkyy ja kuuluu. Harjoitushallin haju tai märkä nurmi, kilpailut, talkootunnit, epäonnistumiset, uudet yritykset, ihmiset 80-vuotisen seuratyön varrelta. Tämä kaikki on YKV:tä, Ylistaroa ja myös Seinäjoen kaupunkia. Siis suurta tarinaa. Hyvät naiset ja miehet, tytöt ja pojat, kun seura juhlii 80 vuotta, se on samalla myös vedenjakajalla. Se katsoo taaksepäin, mutta vielä enemmän eteenpäin. Urheilu muuttuu, maailma muuttuu, lapset ja nuoret liikkuvat eri tavoin kuin ennen. Mutta yksi asia ei muutu. Tarve yhteisölle, tarve siis tulla nähdyksi, kuulluksi ja kannustettavaksi. Uskon, että Ylistaron kilpaveljet tulee olemaan seuraavienkin vuosikymmenten aikana juuri se paikka, jossa kasvaa rohkeita lapsia ja nuoria, syntyy uusia lajirakkauksia ja jossa kyllä, kuten O.P. Karjalainen sanoi, jossa kökkähenki pysyy vahvana keskellä kaikkea muutosta. Hyvät juhlavieraat, Seinäjoen kaupunki toivottaa Ylistaron kilpaveljille lämpimät ja arvostavat onnittelut. Kiitos siitä työstä, jota olette tehneet ja tulette tästä eteenkin päin tekemään. Todella hienostihan te vedätte. Toivotan meille kaikille juhlan tuntua, yhteisöllisyyden voimaa ja hyvää mieltä tähän päivään. Kiitos. Kiitoksia Pasi Kivisaari. Ja nyt kun tässä on Etelä-Pohjanmaalla päästy tunnelmasta alkuun, niin aina kun kuuntelee poliitikkoa ja Arkadianmäelläkin esiintynyttä, niin tulee mieleen yksi juttu, joka liittyy siihen naapuriin Keski-Pohjanmaahan. Sieltä varmasti monelle teille tuttu Esko Aho tuli aikanaan joskus Helsingissä sieltä töitä tehdessäni luokseni ja olin silloin liikkeellä toisen kansanedustajan Eero Länsän kanssa, koska meillä oli tiettyä yhteyttä häneen liittyen. Ja sitten kun Esko Aho jotenkin minut bongasi sieltä
baariyleisön joukosta Eero Länsän seurasta ja sitten hän katsoi meitä kumpaakin, ei osannut yhdistää eikä tienneet, että olimme tuttuja, niin hänelle sitten piti kertoa, että itse asiassa Länsän Eeron kanssa meillä on sellainen tilanne, että meidän vaimomme, minun eksä ja hänen nyksä, ovat siskoksia keskenään. Ja siihen sitten sujuvasanainen poliitikko pienen tuijotuksen ja harkinnan jälkeen osasi sanoa, että toisin sanoen, te olette keskenänne kohtalotovereita. Se siitä. Jatketaan juhlaa ja siirrytään palkintojen jakoon. Pöytä on katettu ja aloitetaan sillä, että jaetaan YKV:n 80-vuotismuistomitali. Mitalin on suunnitellut Tapani Keskisalmi ja mitali jaetaan lajijaostojen ehdotuksesta ja se on kiitos aktiivisesta toiminnasta heille, jotka ovat useampana vuonna olleet mukana jaostojen toiminnassa viimeisen 10 vuoden aikana. Mitalin saajia on yhteensä yli 100 henkilöä ja täytyy sanoa, kun juhlapuheetkin on kuultu, että siellä joukossa on todella paljon niitä hiljaisia heroksia. Käydään lista läpi etunimien mukaan aakkosjärjestyksessä. Ja lavalla meillä on puheenjohtaja Mikko Kangas ja sihteeri Tuula Frusti. Palkinnon saajat voivat palata sitten palkinnon saatuaan takaisin suoraan omalle paikalleen. Ja sitten kun tämä tilaisuus aikanaan päättyy, niin otetaan vielä yhteiskuva. Mutta ryhdytään muistamaan teitä, töitä tehneitä aakkosjärjestyksessä etunimen mukaan. Ja täältä voi tulla mitalin noutamaan ja aloitetaan listaa. Nimiä tulee myöskin tuonne taululle ja sieltä niitä sitten näkee ja täältä kuullaan. Ensimmäisenä palkitaan Anna-Maria Laitila. Hänen jälkeensä Anne Huhta Koivisto, Annika Tammela, Anniina Rintamäki, Antti Alanko, Antti Kupari, Ari Kinnari, Ari Mäkinen, Arto Puroaho, Arto Nuuhinen, Eeva Luoma-aho, Eija Keskisäntti, Elisa Nimukoski, Emma Lepistö, Esa Isosaari, Eveliina Malmivaara, Hanna Helander, Hannu Kupari, Hannu Sippola, Harri Setälä, Heidi Kytömäki, Heikki Kujala, Heikki Niemi, Heikki Rintamäki, Jaakko Lepistö, Janne Hakala, Janne Kilpeläinen, Janne Myllymäki, Janne Nimukoski, Janne Polvi Lohikoski, Jarkko Rajala, Jarmo Valli, Jenni Koski, Johanna Mäkitöyli, Joni Koskela, Jonna Vuorela, Jukka Karhunen, Jukka Polvi Lohikoski, Jukka Viitamäki, Jussi Jokinen, Jussi Koski, Kaisa Pohtola, Kari Hautamaa, Katri Karhunen, Kimmo Västi, Kirsi Ojala, Liisa Kyntäjä,
Maarit Hovila, Maarit Kamppinen, Maarit Pitkäranta, Maiju Nummela, Mari Kujala, Maria Raninen, Marianne Kuusisto, Marilta Viitamäki, Markku Ylitalo, Markus Leskelä, Matti Kangas, Matti Kiikeri, Matti Kujala, Matti Maijala, Matti Mäkitöyli, Mauno Mäkitöyli, Merja Lammi, Mervi Nivukoski, Mervi Punkari, Mika Alanko, Mika Pukkinen, Mikko Kytöharju, Niina Kivelä, Niko Kankaanpää, Niko Niemi, Noora Vierula, Olavi Parvi, Osmo Heinonen, Pasi Lehtonen, Pekka Niemi, Pekka Polvi Lohikoski, Petri Epoluoma, Petri Iloviita, Petteri Väänänen, Päivi Koski, Raimo Loukola, Raimo Rannanpää, Risto Sarvikas, Sami Kokko, Sanna Luoma Marttala, Sanna Perttu, Sari Hirvelä, Sari Loukola, Satu Mannila, Soili Saarikangas, Susanna Niittykoski, Suvi Alakarhu, Tapani Köyttä, Tapani Rinnekari, Teemu Mäkelä, Tero Köyttä, Tapio Rinnekari, Teemu Mäkelä, Tero Köyttä, sanoin ne kahteen otteeseen, Timo Keskinen, Tommi Myllymäki, Toni Niittykoski, Tuula Prusti, Veli-Matti Kajaala, Veli-Matti Loukola, Vesa Lammi, Vesa Mannila, Vesa Niemi ja Ville Valtanen. Tuliko kaikki nimet mainittua? Joku taisi tulla kahteen kertaan. Toivottavasti ei tullut painottaa heitä nimissä. Ja kun kaikki ovat omansa noutaneet, ja vielä on tulijoita. Nyt on aika antaa aplodit koko porukalle. Siirrytään seuraavaksi Pohjanmaan liikunta- ja urheilu ry:n ansiomerkkeihin. Aloitetaan kultaisesta ansiomerkistä. Ja siinä kriteerinä on se, että aktiiviurheilija on voittanut kultamitalin olympialaisissa, maailmanmestaruus- tai Euroopan mestaruuskilpailuissa. Ja näitä kultaisia ansiomerkkejä jaetaan 2 ja niiden saajat ovat pyöräsuunnistajat Teemu Kaksonen ja Juuso Koski. Teemulle pyöräsuunnistuksen kultaa 2023 sekajoukkueessa silloin Antonia Haaver ja Miika Nurmen kanssa.
sekajoukkueilla ja Juuso Koski pääsi kultamitalin makuun nuorten Euroopan mestaruuskilpailuissa tänä vuonna. Hienoja saavutuksia. Hopeinen ansiomerkki jaetaan henkilölle, joka on ansiokkaasti toiminut seurojen lisäksi keskusjärjestöjen piirien, valtakunnallisten liittojen tai niiden piiri- ja aluejärjestöjen tai Pohjanmaan liikunta- ja urheilu ryn johtoelimissä vähintään 10 vuoden ajan. Ja tämän hopeisen ansiomerkin saa ja tulee vastaanottamaan Markus Lehterä. Ja jatketaan tähän perään lajiliittojen ansiomerkeillä. Suomen hiihtoliiton hopeinen ansiomerkki jaetaan tässä Ylistaron kilpaveljien 80-vuotisjuhlassa kolmikolle, jonka muodostavat, ja jokainen tietysti omana itsenään sen ansiomerkin saavat, Maaret Pitkäranta, Tuula Frusti ja Jonna Vuorela. Tuulalle palkintoja vastaanottamassa. Jatketaan Suomen hiihtoliiton ansiomerkeillä ja jaetaan pronssinen ansiomerkki niin ikään tähän väliin. Ja seuraavana kolmikossa ja palkittavien triossa ovat Ari Kinnari, Mika Alanko ja Marianne Kuusisto. Onneksi olkoon. Hiihtoliiton ansiomerkkien perään siirrytään Suomen suunnistusliiton ansiomerkkien jakoon ja aloitetaan hopeisesta ansiomerkistä. Se on periaatteessa jo ojennettu viime vuonna Kauhavan Visan tilaisuudessa, mutta tässäkin tilaisuudessa halutaan muistaa merkittävästä työstä Laki- ja Jukolan järjestelyissä. Ja näin ollen YKV ojentaa vielä oman muistamisensa pitkän päivätyön tehneelle henkilölle, joka on Arto Puro. Ja kun Suunnistusliiton ansiomerkillä aloitettiin, niin jatketaan pronssisilla seuraavaksi. Niitä on 5 luvassa ja nämä henkilöt ovat Jukka Karhunen, Petri Iloviita, Elisa Nipukoski, Hanna Helander ja Vilho Koska. Kansallispelin pesäpallon tunnusmerkkejä jaetaan seuraavaksi 2. Ja niiden vastaanottajat ovat Janne Polvi Lohikoski ja Mika Pukkinen.
aplodien saattelemana siirrytään Pesäpalloliiton kultaisiin pelaajamerkkeihin. Ja ne jaetaan seuraaville: Sami Kokko, Risto Sarvikas. Kokeneempaa kaartia on täällä palkittujen joukossa jo nähty, mutta nyt on aika palkita vuoden 2025 urheilumenestyksestä ja seuratoiminnasta kannustustipendit lapsille ja nuorille. Mennään jaostoittain ja aloitetaan jalkapallosta. Tällä kertaa tämän kunnian nuorista saavat Elmeri Karppinen, Pietari Nurmi ja Felix Lammi. Ja otetaan seuraavaksi sitten jalkapalloilijoiden perään. Otetaan painin puolella kunnostautuneet kannustustipendit edelleen painista. Luukas Salokas, Santeri Kytöharju ja Manu Mäki-Tölli. Komeata katsottavaa ja lisää on luvassa. Seuraavaksi suunnistuksesta kannustusstipendit nuorten suuntaan. Armi Helander, Arttu Hovila ja Venla Keski-Sänkkä. Lisää luvassa maastohiihdosta. Sinnekin yksi kannustustipendi ja sen saaja on Amanda Isosaari. Joukko kasvaa täällä lavalla ja mukaan mahtuu toki vielä ampumahiihto. Stipendin saaja on Lauri Rajala. Mäkihyppy lakeuksilla harvinaisempi laji, mutta mäkihypystäkin palkitaan Reetu Heino. Ja yleisurheilusta seuraava kolmikko, johon kuuluvat Elvi Vehkaoja, Ilona Sundberg ja Fanni Marttala. Kiitokset ja onnittelut stipendin saajille ja aplodit vielä kertaalleen. Voitte siirtyä nyt takaisin paikalle. Eikä tämä tähän lopu, sillä stipendejä on luvassa tästä eteenkin päin SM-kisojen mitaleista tai kansainvälisten kisojen arvokisojen suorituksista jaetaan tämän jälkeen. Ja aloitetaan stipendit
Nuoresta miehestä, joka pyöräsuunnistuksen M17-sarjoissa saavutti siis EM-viestikultaa, EM-keskimatkan hopeaa, EM-sprintin pronssia ja pitkällä matkallakin oli 8. Liettuan kisoissa. Ensimmäinen stipendi tähän sarjaan Juuso Koski. Juusolla myöskin hyviä saavutuksia 20-vuotiaiden MM-sprintissä 24. keskimatkalla 19. Pitkällä matkalla 21. ja yhteislähdössä 22. 17-vuotiaiden sarjasta SM-mitaleita, kultaa, useampia hopeata ja sprintin 4. ja viestin 8. siellä. Hiihtosuunnistuksestakin SM-viestin hopeamitali. Seuraava stipendin saaja Juuson jälkeen Teemu Kaksonen pyöräsuunnistuksen miesten yleisestä sarjasta, upeita saavutuksia. EM-keskimatkan pronssia, sprintin 5. MM-kisojen 4. SM pitkältä matkalta kultaa, yhteislähdöstä pronssia, SM-sprintin 5. viestin 8. Siinä on saavutusta kerrakseen. Otetaan seuraava stipendin saaja Juuson ja Teemun perään. Hän tulee yhdistetyn puolelta. MM-joukkuekisassa 4. yhdistetyn pikkumäessä hopeaa, kesä SM-kultaa Otto Niittykoski. Oton jälkeen seuraava stipendin saaja tulee ampumahiihdosta. On edustanut Euroopan nuorten olympiafestareilla EUF-kisoissa Suomea normaalimatkalla ja pikamatkalla ja ollut SM-kisojen yhteislähdössä 4. stipendin saaja ampumahiihdosta Maija Rajala. Maijan perään muistetaan nuorta naista, joka ampumasuunnistuksessa on saavuttanut MM-viestin hopeaa ja MM-sprintin 4. sijan. 16-vuotiaiden sarjassakin hyviä saavutuksia. Kerttu Rajala. Ja Maija ottaa Kertunkin stipendin. 16-vuotiaiden sarjassa hän Kerttu saavutti SM normaalimatkalla kultaa, SM-sprintissä hopeaa ja yhteislähdössä SM-pronssia. Seuraava stipendin saaja tulee painun puolelta vapaapainista. 65-kiloisten sarjassa SM-pronssia saavuttanut Huuka Rintamäki. Ja vielä stipendin saajien joukkoon 2 nimeä hiihtosuunnistuksesta. SM-viestin hopeaa saavuttaneet Juho Karhunen ja Julius Niemelä. Tässä olivat nämä SM-kisojen mitaleista tai kansainvälisten arvokisojen saavutuksistaan stipendin saaneet vielä kertaa. Jatketaan veteraanisarjojen aikuisurheilijoiden SM-kisojen mitalisteilla. Ja täältäkin mittava joukko menestyneitä. Ensimmäinen pyöräsuunnistuksesta Eija Keskisähti. SM-kesäinen kultaa, SM-pitkämatkan kultaa, pariviestin mestaruus, sprintin hopeaa ja SM-keskimatkalta pronssia. Nopea ja mukava asia. Seuraava aikuisten stipendiaatti on pyöräsuunnistuksen Niilo Mäenpää.
SM-pariviestin kultaa, SM-keskimatkan hopeaa, SM-sprintin pronssia ja yhteislähdön pronssiakin Niinaa. Jatketaan hiihtosuunnistuksen suuntaan. Viestijoukkue, hopeamitalistit Jussi Koski, Jukka Karhunen ja Eero Koski. Pyöräsuunnistuksesta seuraava stipendiaatti ja palkittava Hanna Helander. SM-printissä hopeaa, SM-yhteislähdössä hopeaa, siinä saavutuksia menestystiellä. Ampumasuunnistukseen seuraavaksi ja lavalle pyydetään Jarkko Rajala. SM-sprintissä hopeaa, SM-normaalimatkalla niin ikään kakkostila ja yhteislähdöstäkin hopeaa kaulaan. Eikä siinä vielä kaikki. Tähän aikuisten menestysketjuun liitetään myös Ylistaron kilpaveljien miesten 35-vuotiaiden sarjan pesäpallojoukkue. Nyt niitä kontioita vai harmaa karttuja. En ihan tarkkaan muista, mutta 35-vuotiaiden miesten SM-kultaa Ylistaron kilpaveljet ja stipendin tulee joukkueen puolesta vastaanottamaan Sami Kokko. Oliko Sami kontioita 30? Edelleen. Harmaa karttuja 40. No niin. Sitten ryhtinuorten palkintoihin seuraavaksi. Esimerkillisille ja urheilullisille nuorille. Terveet elämäntavat ja liikunnallinen elämäntapa, sehän se on ollut YKV-toiminnan punainen lanka kaikki nämä vuosikymmenet. Ihmisiä, jotka voivat olla mukana seuran toiminnassa monella eri tapaa, joko urheilijana tai myös valmentajina. Ja nämä palkittavat henkilöt ovat Aino Kupari ja Reetu Heikki. Jaetaan seuraava palkinto ansioituneelle urheiluhenkilölle vuosien mittaisesta, ahkerasta ja pyyteettömästä työstä YKV:n eteen. Ja tämän palkinnon saa Riitta Kangas. Vuodesta ja vuosikymmenestä toiseen. On aika siirtyä palkitsemaan vuoden valmentajaa. Taustalla paljon tehtyä työtä ja ehkä sieltä nousee nyt tänä vuonna se, että vuoden valmentaja on luotsannut pojalle värisuoran EM-mitaleita pyöräsuunnistuksesta. Kerrotaan myöskin, että jokin sortin valmennustyötä on aviomiehen harjoitusohjelmien taustalla. Sellainen perheen yhteinen toiminta tässä kaikessa näkyy. Ja vuoden valmentaja on pyöräsuunnistaja Juuso Kosken valmentaja Päivi Koski.
Onneksi olkoon, Päivi, kysyisin sinulta pari juttua. Kun sinä teet työtä poikasi hyväksi ja vähän miehenkin eteen, se oli sitten sitä huhupuhetta. No mutta kuitenkin paljon työtä ja vaivan näköä, mutta kuka näkee sut? Enpä tiedä. No ainakin seura nyt, kun muistaa sinua palkinnolla. Miten se on se arkinen valmentajan työ? Siihen mahtuu tietysti näinä juhlahetkinä paljon iloa, mutta se on myöskin arkista ajatusta. Onko se ukkosta ja ulkolla? No ei, se on sellaista yhteistyötä ollut Juuson kanssa, että pohditaan yhdessä aina viikon-ohjelma ja sillä on menty jonkunlaisiin tuloksiin jo päästy. Kiitoksia ja onneksi olkoon. Pidä kiinni. Kiitos. Ja kun vielä ehtii, niin siirrytään seuraavaksi sitten voittajakiekkoon. Valitaan vuoden urheilija ja se on oikeastaan nyt puheenjohtajan homma kertoa, miten valinta on tänä vuonna suoritettu. Kiitoksia. Lyhyesti vielä taustaa tästä meidän voittajakiekko-palkinnosta, jolla on todellakin vielä kun näitä viimeisimpiä asiakirjalöytöjä on tapahtunut tässä viime vuosina ja pystytty myös vahvistamaan tätä voittajakiekon historiaa, joka tosiaan on pitempi kuin seurahistoria. Ja voittajakiekkohan tuolla, itse varsinainen kiekko näkyy tuolla käytävällä seinällä tuossa isolla jalustalla. Siitä jaetaan tällaisia pienoismalleja, jotka on tuolla rasiassa sisällä. Kiekossa itsessään lukee: kiekko tehtiin kiertopalkinnoksi Ylistaron urheilijoille vapaustaistelussa kaatuneiden urheilutovereiden muistoksi ja kunniaksi. Tätä on tosiaan jaettu vuodesta 1920, sieltä 21, sieltä 20-luvun alusta lähtien. Ja se on merkittävä maineteko tai pitkäaikainen historia seuran eteen, joka tässä nyt sitten on ollut yleisesti ottaen kriteerinä varsinkin viime vuosina tämän palkinnon saajaksi. Aika paljon sitä on viime vuosina jaettu nimenomaan sitä pitkästä seuratyöstä. Ehkä viime vuosina tulee mieleen yksi tällainen yksittäinen mainetekoperuste, joka Otto Niittykoski oli pitkästä aikaa Meränseuran ensimmäinen olympiaurheilija, sai tästä maineteosta voittajakiekon tuossa pari vuotta sitten. Tänä vuonna voittajakiekko jaetaan oikeastaan harvinaisesti yhdistelmään näistä molemmista. Kyseisellä henkilöllä on pitkää aktiivista seuratyötä sekä urheilijana että siellä taustavoimana jaostoissa. Mutta tältä vuodelta on myös yksi mainiteko, aika raaka suoritus, yli 300 kilometrin juoksumatka. Puhutaan Nats 300 kisasta, joka ei edes ole 300 kilometriä, vaan se on jotain 320 päälle, se aito matka, mitä juostaan. Ja tämä on sellainen yksittäinen asia, mikä on niin kuin todellakin voittajakiekon arvoinen suoritus. Ja kiekon saaja tänä vuonna on siis Eija Keskisä. Onneksi olkoon upea saavutus. Ja voittajakiekko tosiaan jaetaan tähän vielä ennen vuoden urheilijan nimeämistä. Ja nyt on aika sitten siirtyä siihen vielä jaossa olevaan palkintoon. Valinta koskien vuoden urheilijaa on ollut tänä vuonna Ylistaron kilpavennissä aikaisempaa vaikeampi. Ja nyt on päädytty sitten vähän poikkeukselliseenkin ratkaisuun. Valitaan 2 vuoden urheilijaa. Ensimmäisen nimettävän urheilijan parhaana sijoituksena on tuo pyöräsuunnistuksen sprintin MM-kisojen 4. sija ja toisena niin ikään vuoden urheilijaksi valittavalla
yhdistetyn joukkuekisan MM-kisan 4. sija. Vuoden urheilijat Teemu Paksonen ja Otto Niittykoski. Onnittelut molemmille. Otetaan tähän vuoden urheilijoilta vielä sopivasti pienet kommentit. Miten se Teemu on MM-kisojen sprintin 4. sija? Kun näin jälkikäteen muistelet, niin onko se ohikiitävää vai lapislatsuja? Niin, ohikiitävää, että mitalli meni 3. viimeisellä. Kiiti ohi silmiä. Onko kirkastunut yhtään sinne lapislatsujan suuntaan näin jälkikäteen? 4. sija. Miksei tiedä. No, tavallaan kun sinä olet pyöräsuunnistaja, niin eikö se ole yhdistettyä myöskin pyöräilyä ja suunnistusta? Kyllä. Oliko sinulla koskaan, kun lähdit tätä urheilumuotoa treenaamaan ja harjoittelemaan, niin oliko sinulla koskaan joskus vuosien aikana sellaista huudahdusta siellä treenien lomassa, kato äiti ilman käsiä? Ei kyllä ollut. Pitänyt aina kädet tankassa kiinni. Entä sitten ole kertonut vaan asiasta? Kyllä onni on se onnen kättikö. No mites Otto, sinulla 4. sija yhdistetyn joukkuekisasta Trondheimista. Se kisa piti olla alun perin torstaina, mutta miten urheilija suhtautuu siihen, kun siirtyy perjantaille ja arvaamatta tuuli kääntyy vastaan? No, kaikkeen pitää varautua ja pitää tottua. Minkälaista se oli ankkuriosuudella edetä baanalla, kun tietää, että Jarmagnus Riiver tulee takaa ja lähestyy ja ehkä hengittää niskaa? Mitä ajattelit? No jossain kohtaa olihan se vähän toivoton tapaus, mutta hieno kokemus totta kai. Milläs mielin nyt olet katsellut? Oma kauden alku on vähän siirtynyt, mutta katsellut kuitenkin suomalaisten otteita Trondheimissakin. Siellä on tullut hyviä sijoituksia naisten ja miesten puolelta. Minkälaisin fiiliksin olet katsellut? No oishan sillä kiva itsekin olla, että kovat tavoitteet on vuodelle ja sitten kun se aloittaminen vähän siirtyy, niin kyllähän se vähän stressaa, mutta silti ne hyvät sijoitukset ja tulokset on ihan mahdollisia. Mites Teemu alkavalla kaudella, niin mitäs edessä on? Minkälaisia kisoja on luvassa? Nyt on toukokuussa EM-kisat, millä kausi melkein alkaa. Ja sitten elokuussa on MM-kisat. Vuoden urheilija Ylistaron kilpapelissä. Olet ihme, minne ikinä meet, mutta mitä tämä saavutus sinulle merkitsee tässä seurassa? Ei se ole ensimmäinen kerta, kun saat, mutta nyt sinua taas muistetaan. On se kunnia aina. Entäs Otto, sinulla on sitkeä sydän, joka lyö. Olympiakisat odottavat. Mitä ajattelet? Ne odottaa. Katsotaan, päästäänkö koneeseen mukaan, toivotaan parasta. Kiitoksia ja onneksi olkoon vielä kerran vuoden urheilija. Meillä on tässä vielä hetki aikaa juhlistaa Ylistaron kilpapelien 80-vuotista taivalta. Muutama ohjelmanumero on vielä luvassa. Ja tähän väliin oikeastaan haluaisin antaa puheenvuoron entiselle johtokunnan jäsenelle, joka on lyhyesti luvannut myöskin omalta osaltaan muistella tätä seuran merkityksellistä pitkää ja komeaa 80-vuotista taivalta. Markku Nuurimäki. Joo, hyvät YKV:n ystävät, erityisesti YKV:n puuha naiset ja puuha miehet, jotka olette johdattaneet tätä
kotikasvattajaseuraa niin 80 vuotta. Ja tosin suurin osa ei varmaan niin pitkää aikaa, mutta ainakin joitakin vuosikymmeniä. Hienoa olla täällä. Tuossa jo mainitsin Pasille ja Olli-Pekalle, että 40 vuotta sitten sain myös kunnian olla täällä juhlapuheen pitäjänä. Mutta pidin silloin niin pitkän puheen, että 40 vuoteen ei ole sittemmin kutsua tullut. Taidan nimittäin olla 1960-luvun johtokunnan jäsenistä ilmeisesti ainut enää elossa oleva, joten sain armon tulla lyhyen muistelon tekemään tähän tilaisuuteen. Hieno tilaisuus. Silloin oli puheenjohtajana Luiskari Seppo ja Perämäen Juhani. En tiedä, ovatko paikalla. Paikalla tuskin ei ole silmiin osuttu. Joo, historiasta jotakin. Noin 100 vuotta sitten jo oli useita seuroja Ylistaron alueelta. 1910 vuonna jo Ryssän vallan aikana niin Ylistaron Rusko liittyi Svullin Vaasan piiriin ja sitten pari vuotta myöhemmin Veikot ja 13 vuonna Yritys samoin, niin että 3 seuraa oli jo tuolloin 1910-luvulla järjestäytyneen Svullin piirijärjestöissä mukana. Vuonna 1922 Vaasan ja Suupohjan urheilupiirit yhdistyivät ja silloin tuossa yhdistymiskokouksessa Ylistaron seuroja edustivat Veikkojen ja Ylistaron Linjat-nimisen seuran edustajat. Moni ei tällaisista nimistä ole koskaan ehkä kuullutkaan, mutta näin kun olen noita vuosien saatossa erilaisia arkistojakin tutkaillut, niin sieltä on löytynyt tämmöisiä pieniä yksityiskohtia. Niin, sitten jo 30-luvulla täällä urheilumiehet ja naiset pohtivat, että voisiko voimia yhdistää, ja tuo yhdistyminen sitten sotavuosina ja vallankin heti sotavuosien päätyttyä niin voimistui niin, että tultiin yhteen yhteisöön ja pöytään ja keskusteltiin ja pidettiin, kuten täällä on jo monta kertaa todettu, 45 tammikuun 28. päivä tuossa 165 metrin päässä, mittasin askelilla tänne tullessa. Siinä oli vanha talo, niin sanottu siihen aikaan, 45 sanottiin palokunnan taloksi, ja sehän aiemmin oli ollut 1910-luvulta lähtien maailman ensimmäinen YK-talo. Tuo kirjaimet YK, Ylistaron kansallisten talo. Täällä oli silloin väestössä ankara ja hieno halu itsenäistyä Venäjän vallasta. Ja siitä tuo Ylistaron kansallisten perustama, rakennuttama talo tuossa aivan pihan toisessa laidassa. Myöhemmin se olisi tosiaan palokuntatalo silloin, kun tätä yhdistystä perustettiin. Nuo sotavuodet veivät myös monia aktiiviurheilijoita Ylistarosta. Muun muassa Emil Haane, Urho Hirvilammi, Urho Mela, Antti Hautalammi, Viljo Kyntäjä ja onnettomuudessa menehtyi Eero Lähdesmäki, maan parhaita sieväshyppääjiä, jonka koti on taas toiseen suuntaan. Tuossa Muurimäen laidassa niin oli Lähdesmäen koti. Heti sodan jälkeen tosiaan tapahtui tuo yhtyminen ja Vehkaajan Aarre oli varmimmin se mies, joka tämän nimen keksi. Ylistaron kilpaveli. Ja ensimmäiseksi puheenjohtajaksi valittiin Nyrisen Martti. Mutta Martti lähti jo parin vuoden kuluttua sodan päädyttyä muualle niin, että siitä sitten tuli seuraavat puheenjohtajat jatkamaan. Helsingin olympiadissakin täällä on mainittu ja Rauhalan Kassu alapäästä. Hän tunsi lempinimen Ylistaron Karhunpentu. Ja onneton meni niukasti häviämään tuolle ruotsalaiselle loppuottelussa, mutta olympiahopea on kuitenkin, nyt se tuntuu jo melkoisen hyvältä. Toivottavasti ei mene 5 ja 70 vuotta ennen kuin seuraava olympiamitalli
saadaan YKV-edustajan kaulaa edustaa. Sitten heti pian tämän Rauhalan kassun jälkeen kasvoi, ehkä kassunkin pudotekojen innoittamana painimolskille ilmestyi Viljo Punkari niminen painijamestari. Ja tämä Viljo Punkari, hän osallistui 2 olympiakisoihin. Melbournessa 56. Hän otti peräti 6. sijan, oli vain 1 voiton päässä mitaliotteluihin. Sitten mentiin 4 vuotta eteenpäin, olympiadin Roomassa 60, niin olympiajoukkue kokoontui Helsinkiin tietysti ennen kisoja, ja niin siellä joukkueen johtaja Arvo Himpäri, painilta puheenjohtaja, vei porukat Pukevaan, jossa kisa-asut annettiin kullekin urheilijalle mittojen mukaan, jotka oli annettu etukäteen. Viljo sai vaatepakettinsa kasaan ja totesi siinä Himpäri kuule, no niin, tavoite on saavutettu. Himpäri suuttui, että älä ikinä poika sano tuollaasti nää ääneen. Ja tämä on kuulemma totinen tosi juttu, että niin näin Viljon suusta oli tullut. Tavoite on saavutettu, vaikka oltiin vasta Helsingissä. No, nuo Rooman kisat ei mennyt niihin. Viljo oli siellä 12. Sitten me tiedämme myöskin ylistavolaisina Viljo Punkari 4 vuoden kuluttua joutui kokemaan traagisen kuoleman. En mene sen enempää. Viljoon olin tutustunut jo 60-luvun alussa, kun isoveljeni edesmennyt Jukka Muurimäki, hän opetti minulle sakinpeluuta ja Ylistaron keskuskahvilassa sen kabinetissa kokoontui tiistai-iltaisin aina shakkikerho. Ja mulla oli ilo kerrankin pelata Viljoa vastaan. Ja jostain ihmeen syystä, mä olin vasta nuori kloppi ja Viljo oli pelannut paljon pidempään shakkia. Mä onnistuin saamaan Viljosta shakkimatin. Niin sanoin, että poika, sähän pelaat väärin. Ja heitti ne pelinappulat sinne lattialle ja lähti suutuspäissä siitä kerhoillasta kotiinsa. Tämä aivan yksityiskohtana Viljosta. Hän oli sinänsä paljon parempi pelaaja kuin minä, mutta mulla oli se säkä sillä kertaa. Sitten mennään jäälle. 60-luvun alussa Ylistarossa pelattiin hyvin aktiivisesti tällä Kirkonlahden jäällä jääpalloa, joka ei välttämättä täällä monikaan tiedä tai muista, koska olette niin paljon nuorempaa porukkaa. Niin, tuolla jääpallokentillä tapahtui sitten, että teillä on nykyinen kappalainen tämä Leino, niin hänen isänsä oli nimeltään Antti. Ja Antti sai joululahjaksi 63 vuonna äidiltään Leija Leinolta, kuvamataidon opettaja tässä koulukeskuksessa aikanaan, niin jääkiekkomailan. Ja voi tuo ihmeellinen kapine, se villitsi meidät Kirkonkylän pikkupojat tai vähän varttuneemmatkin. Ja niin jääpallo velikamailat katkaistiin ja tilalle hankittiin Pohtolanyrjön kaupasta jääkiekkomailat A9 markkaa siihen aikaan. Sitten tämän jääkiekon innostamana jouduin jääkiekkopoikien, nuorten poikien edustajana YKV-johtokuntaan vuonna 1965. Silloin Saaren Sakari oli noin 2 vuotta muistaakseni seuran puheenjohtajana. Ja kokouksia pidimme tuossa nykyistä S-Markettia vastapäätä tien toisella puolella, missä nyt on virastotalo. Niin siinä oli vanha puinen kunnantalo. Kunnantalon kylmässä eteisaulassa pidimme useimmat johtokunnan kokoukset. Ja siellä tuli myös tämä voittajakiekon ja vuoden urheilijapalkinnon saaminen tietysti vuosittain esille. Ja Heiskan Martti, joka edusti painejaostoa johtokunnassa, niin hän pitkän keskustelun jälkeen totesi, että pojat, kyllähän se nyt on niin, että paini se on vain urheilua, kaikki muu on liikuntoa. Että eiköhän valita painia. Mutta kun oltiin edellisvuonna valittu jo tämä, olisikohan ollut Niemelän Heikki painista, niin voittajaksi,
tuossa kisassa, niin haluttiin vaihtaa lajia. Ja Koivusalon Pauli tuli sillä kertaa sitten tuon voittopalkinnon saamaan, josta täälläkin on puhetta. Niin, jääkiekko tosiaan vei meitä Kirkonkylän poikia mukanaan ja seuraavina 2 vuotena me YKV-joukkueen nimessä voitimme Kyrönmaan liigan 2 kertaa peräkanaa ja tuossa 67 vuoden finaaliottelussa kukistimme verivihollisen Kyrön Voiman peräti 9-2. Ja luenpas tässä vielä ne nimet, jotka täällä voi olla muutama hengissä oleva kaveri vielä paikalla. Maalivahteina pelasi tuossa joukkueessa Nyrisen Jorma, Nyrsen Pekka ja velinen Jukka Muurimäki. Puolustajina oli Jarmo ja Tapio Korpela ja Eemeli Vehkaaja, Antti Perälä. Hyökkääjistä muodostivat Asun Matti, allekirjoittanut Juho Honkavaara, veljeni Heikki Muurimäki, Rajamäen Matti, joka näkyy tuolla istua tuolla pöydästä, Saaren Markun vieressä. Sekin puheenjohtaja on ollut tuolla Saaren Matti joskus, muistan oikein. Ja pelaajia lisää Teräväisen Pekka, Pöykän Pekka ja Maijalan Matti, joka myös on edustanut mäenlaskussa Ylistaron mestaruuskilpailuissa 64-65. Matti sai 2 kertaa hopeaa, minä satun saamaan 2 kertaa kultaa Maijalan mäessä. Sitten järjestö- ja liittotasolta tuo vain sellaisen asian esille, että YKV-taustaisia edustajia on ollut myös SVO:n isoissa liitoissa, erityisesti Painiliitossa. Siellä Heiskan Martti teki pitkän päivätyön, kuin myös sitten Ylistarossa tunnettu Raimo Ouko. Hän oli aivan Painiliiton johtohenkilöitä, kuin myös nykyaikana sitten Mauno Mäkitöyri, täälläkin iltapäivässä palkittu veli. Ja että tällaisia kavereita on löytynyt Ylistarosta ja toivottavasti löytyy jatkossakin. Suomen suurkisat on ollut aina YKV:lle tärkeät paikat. Monta kertaa on saanut täällä käydä YKV-tilaisuuksissa ennen suurkisoja. On ne sitten ollut valtakunnalliset kisat stadionilla Helsingissä tai sitten Seinäjoella Lapioiden suurkisat. Monta kertaa on saanut täällä työllipuolesta innostamassa YKV-läisiä lähtemään suurin joukoin ja aina kutsu on mennyt perille. Siitä vanhana järjestömiehenä olen todella iloinut, että YKV:n eri jaostoista, eri lajeista on aina tyttöjä ja poikia lähtenyt junalasteittain noihin suuriin kisoihin, joissa se todellinen yhteisöllisyys on syntynyt, jonka täällä nämä veljet taisi tuossa alkuiltapäivän puheenvuorossakin jo mainita. Haluan kiittää näitä kaikkia puuhamiehiä ja puuhanaisia, jotka kokosivat sitä porukkaa niihin suurkisoihin. Tänä päivänä YKV on edelleen mielestäni hyvin toimiva yleisseura. Siinä yleisseura-ideologiassa on jotakin ihanaa, että te vedätte yhteen hiileen, oli lajin nimi mikä tahansa. Se kirjo on täällä näkynyt upealla tavalla, mutta jos täällä olisi 5 tai 6 pientä lajin erikoisseuroja, niin sellaista yhteisöllisyyttä ei pääsisi syntymään, mitä täällä Ylistarossa on nyt jo reippaat 80 vuotta käynyt. Toivotan kotiseuralleni, kasvattajaseuralleni oikein hyvää tulevaisuutta. Kiitoksia Markku Muurimäki, loistavaa tradition eteenpäin viemistä ja nuoremmille jakamista. Siinä on varmasti meillä kaikilla paljon mieleen painettavaa tämänkin tilaisuuden evästyksenä tulevaan. Meillä on vielä aikaa lauluun, leikkiin ja rakkauteen ainakin jollain tavalla. Ja oikeastaan haluaisin kutsua tänne eteen vielä yhden henkilön. Hän ei sitä vielä itse tiedä, mutta paljastan sen nyt. Saanko pyytää Pentti Niemi, tervetuloa. Tervetuloa. Pentti ei ollut nyt
tässä 80-vuotisjuhlassa Prenikkaa täällä hakemassa, mutta varmasti urheilun ystävinä olette perillä siitä, että tammikuun puolella saattaa tapahtua siltäkin rintamalla jotakin. Urheiluvuoden 2025 urheilugaala pidetään tammikuussa, oliko 13 vai 15 päivä? 15. Ja silloin siellä jaetaan niitä Uno-pokaaleja. Ja tässä on yksi mies, joka on ehdokkaana Uno-pokaalin saajaksi urheilun taustavoimakategoriassa. Ja siellä on kovia ehdokkaita sinun lisäksesi, mutta mitä sinulle merkitsee jo se, että olet 3 joukossa ja varma mitalisti? Niin, kyllä se hienoa on lähteä ja mitali kaulassa sinne. Toivottavasti tullaan sitten myöskin se pokaali mukana kotiin. Saatpa nähdä. Mitä merkitsee sinulle se suurena taustavoimana? Tunnet urheilijat, keihäänheittäjät ja monet muut luita ja ytimiä myöten. Mitä merkitsee se, että taustavoimaakin halutaan tällä tavalla muistaa? No onhan se aivan hieno tilanne, että niitä lihashuoltajia arvostetaan joka vuosi enempi ja enempi, että tosi hienoa, että saa edustaa lihashuoltoa tuommoisessa kisassa. Tämä on suuri kunnia mulle itselle ja myöskin mun tälle työporukalle, joka on vuosikymmenet tehnyt hyvää työtä Suomen joukkueen eteen. Trinidad ja Tobago on yksi niistä maista, jotka ovat viime vuosina keihäässä nousseet perinteisten valtamaiden Suomen, Norjan, Saksan, Britannian rinnalle. Grenadaan on mennyt kultaa, Keniaan on mennyt kultaa. En tiedä, pitäisikö suomalaisten lähteä käymään Nairobin keihäskarnevaaleissa ja hakemassa vähän oppia tai jossain siellä Karibianmeren maissa, mutta kun Keshon Vuokot, paitsi että on olympiavoittaja, nakkasi nyt kultaa myöskin Tokiossa, niin miten täpärällä se oli? Sinun hoitoasi ja apuasi tarvittiin, mutta oliko ihan hiuskarvan varassa? Joo, onhan se tosi mielenkiintoinen tapaus, että miten sieltä notkosta niin noustiin sitten sinne keihään alle, joka häneltä puuttui. Ja se on mielenkiintoinen hoito, tuo mikä mä siinä sain tehdä ja oivalsin siinä tilanteessa, että nyt tietty osa-alue olkapäästä ei toimi. Ja no en tiedä, oliko se säkää, mutta löysin ja saatiin olkapää auki ja se oli kyllä loppua historiaa. Onko siellä hänessä vielä eväitä tuleviinkin suurkisavoittoihin vai onko nyt Vuokotista olympiakullan ja maailmanmestaruuden myötä jo niin sanotusti puristettu kaikki irti? Ei. Hän on olympiaurheilija ja uskon, että hän tulee varmasti 100% halulla sitten vielä näihin seuraaviin vuosien kisoihin. Sinut halutaan huippu-urheilijoiden hoitajaksi, hierojaksi, pistämään kroppaa kuntoon. Mutta mitä sinulle merkitsee näin 80-vuotisjuhlassa ajateltuna kotiseura ja Ylistaron kilpaveljet? Olet tuttu näky täällä ja tiedät ihmiset, tunnet seuran historian ja tämän kaiken, mutta mitä se sinulle on merkinnyt? No, se on vähän niin kuin täällä sydämessä. Aivan kun vaikka pyydettäisiin jonnekin Trinidadiin hoitamaan jotakin urheilijaa. Minun mä otan sitten suomalaisen urheilijan, vaikka Saaka Vannisen siihen, jota lähden hoitamaan. Että samoin tämä YKV, että mä oon esimerkiksi Olli-Pekalle puhunut aikoinaan, että on se hienoa, että sä edustat Töysän vetoa. Kuusiston Mikalle mä oon aina sanonut, että on hienoa, kun sä edustat Ilmajoen kisailijoita. Ja Tero Pitkämäelle, että hän edustaa aina Seinäjoen urheilijoita. Että minä haluan aina edustaa Ylistaron kilpaveljiä. Enkä ole koskaan halunnut siitä lähteä pois. Kiitoksia Pentti Niemi. Tänään juhlarakia varmasti koko ikäinen seurata, niin toivottaa sinulle menestystä alkavaan vuoteen ja myös sinne urheilugaalaan. Kiitoksia. Ja kun
minä tiedän, että tässä porukassa on aika paljon ihmisiä, jotka ovat myöskin urheilutietokilpailujen ystäviä, niin oikeastaan itsekin urheilutietokilpailujen romantikkona Pentin lisäksi tietysti tähän alkavaan urheiluvuoteen toivoisin menestystä eräälle todennäköiselle suomalaiselle olympiaurheilijalle. Nimittäin Jasmi Joensuu. Ei ole täältä päin kotoisin eikä edusta Ylihärmän Ylistaron kilpaveliä, mutta Jasmi Joensuu urheilutietokilpailujen ystäville voittaessaan mahdollisesti olympiakultaa tulevana talvena toisi vähän laajuutta niihin oikeiden urheiluvastausten kategoriaan. Tehän kaikki tiedätte sellaisia suomalaisia olympiavoittajia, joiden etunimi ja sukunimi alkaa samalla kirjaimella. Sanopas Hope joku. Voiko joku auttaa Olli-Pekkaa? Suomalaisia olympiavoittajia, etunimi ja sukunimi alkaa samalla kirjaimella. Mika Myllylä. Marjo Matikainen. Kaarlo Kangasniemi. Eugen Ekman, Rooman kesäkisat 60 ainoa kultamitalistit erinen voimistelija. Mites Otto ja muut yhdistetyn ystävät, löytyisikö sieltä yhdistetyn menneisyydestä ja historiasta joku sellainen? Kyllä. Sten Suvio, Sylvi Saimo, Sulo Salmi, Jyrki Järvi purjehtijana yhdessä Tuomas Janssonin kanssa. Onhan näin. Jos Jasmi Joensuu ottaisi olympiakultaa, niin saataisiin siihen joukkoon yksi nimi lisää. Oli oikeastaan aika harvinaista se, että kun Suomi on jääkiekossa puolustava olympiakultamitalisti, Pekingissä tuli 25 uutta suomalaista jääkiekon olympiavoittajaa. Niin arvatkaapas kuinka moni siinä porukassa oli sellainen, jonka etunimi ja sukunimi alkoi samalla kirjaimella. Jukka Jalonen ei ole olympiavoittaja, hän on vain olympiavoittajien valmentaja, mutta ei olisi ollut yhtään ainutta 25 jääkiekkoilijaa. Siellä oli Harri Säteriä ja siellä oli Sami Vatasta ja Leo Komarovia ja Teemu Hartikaista ja monia näitä, mutta ei yhtään sellaista, joiden etunimi ja sukunimi olisi alkanut samalla kirjaimella. Ajatelkaapa nyt itsekin, kun en oikein pysty sitä joukkuetta luettelemaan, kun kovalevy on jo niin täynnä, eikä ne uudet asiat jää mieleen, vanhat toki jäävät mieleen. Ajatelkaapa Lake Placidin olympiakisoja 1980. Sehän oli sellainen olympiaturnaus, jossa USA-nuoret yliopistopojat voittivat Neuvostoliiton punakoneen ja ottivat kultamitalin. Puhuttiin Miracle on Ice-tapahtumasta, jääkiekon olympiaturnauksesta 1980. Mutta tiedättekö mitä? Jos siinä turnauksessa silloin 1980 olympiakisoissa, kun elettiin sitä aikaa, kun Suomi ei mitään meinannut saada sitä jääkiekon mitalia, olisi tulokset laskettu 2 erän mukaan. 2 erän tulosta 40 peliminuutin jälkeen, niin Suomi olisi voittanut koko turnaus. Mutta 3 erät, ne olivat sitten Suomen kohtalona, mutta ajatelkaa, siinä porukassa olisi ollut, jos kultaa olisi tullut, olisi saatu tähän etunimi, sukunimi samalla kirjaimella pelaajia paljon lisää. En minä pysty luettelemaan sitä edellistä Suomen olympiajoukkoa, mutta koska nuoruudessa ovat asiat jääneet mieleen, niin on helppo luetella tänäkin päivänä Suomen Lake Placidin jääkiekkojoukkueen kokoonpano. Maalivahti Jorma Valtonen, Antero Kivelä, 2 veskaria, 6 puolustajaa, jotka olivat Kari Eloranta, Olli Saarinen pääsi kisoihin, koska Reijo Ruotsalainen jäi pois, RR ei olisi toteutunut. No sitten siellä oli puolustajaparina Hannu Haapalainen ja Sepp Suoraniemi, ja sitten oli vielä Lasse Litma, jonka pari oli Tapio Levo. Hyökkäissä ei ollut yhtään etunimi, sukunimi samalla kirjaimella, mutta oli kuitenkin Jukka Porvari, Mikko Leinonen, Markku Riimolainen ykkösketjussa, Markku Hakulinen, hyvät nimikirjaimet muuten hänellä aidoillaan Esa Villen, isä Peltonen ja toisessa laidassa siinä ketjussa Reijo Pärre-Leppänen Turusta. 3. ketjussa Hannu Koskisen laidoilla ei ollut Ricardo Villa, eikä Viivi Villa, eikä Walter Villa, vaan oli Ismo Villa ja toisessa laidassa Jukka Koskelampi, joka pääsi kisoihin, koska Erkki Laine jäi pois sitten ihan viime vivassa. Ja nuorisoketjusta muistaa joku tässä salissakin oleva edes yhden nimen, koska Jarmo Mäkitalon rinnalla hyökkäsivät Timo Susi ja Jari Kurri. Mutta ei ollut yhtään sellaista hyökkääjää, olisi ollut 3 puolustajaa, joista olisi tullut tähän ketjuun lisää
nimiä ja nyt toivotaan, että Jasmi Joensuu pärjää tulevissa olympiakisoissa. Ja toivotaan hänelle menestystä siitäkin syystä, että saadaan urheiluromantikkona vielä se toinen tietokilpailukysymys, joka kuuluu niin, että luetelkaa... Pikku korjaus. Joo. Jasmi Joensuu tyttövuosina hän perusti meidän Seinäjoen seuraan ja Seinäjoen hiihtoseuraan ja hänen seuransa ennen USAan lähtöä asui Kuortaleella, että me otetaan kaikki kunnia. Ja sitä suuremmalla syyllä toivomme menestystä. Kiitos korjauksesta. Mä vaan kokeilin, että kuunteletteko te ollenkaan. Mutta hieno homma. Ja ajatelkaa, jos Jasmi todellakin menestyisi, voisi tulla olympiavoittaja, jonka etunimi ja sukunimi alkaa samalla kirjaimella. Ja sitten se toinen urheiluromantikkojen usein käsittelemä tietokilpailukysymys on se, että luetelkaa niitä suomalaisia olympiamitalisteja, joiden sukunimi on kaupunki tai kunta. Hermanni ja Kustaa Pihlajamäki ei ole kaupunki tai kunta, vaikka onkin kaupungin osa Helsingissä, tai Arsi Harju ei ole kunta eikä kaupunki, mutta on kuitenkin kaupungin osa Helsingissä sekin. Sami Jauhojärvi on järvi Ähtärissä, mutta ei ole kuitenkaan itsenäinen kunta eikä kaupunki. Ja Urho Karhumäki, joka voitti 36 taidelajien olympiakultaa Berliinissä, Urho Karhumäen Karhumäkikin jäi sinne rajan taakse Karjalaan sitten sotien myötä. Mutta muistuuko mieleen niitä suomalaisia olympiamitalisteja, joiden sukunimi on kaupunki tai kunta? Tapio Rautavaara. Rautavaara. Paaro Maaninka, Kauhajoen Karhu ja Maaninka on. Entä vielä, tuleeko mieleen? Rautavaara, Maaninka. Kaarlo Kangasniemi, kyllä. Jääkiekkopuolelta Päivi Salo, naisten Naganon pronssimitalisti, ja Sami Salo taitaa olla 3 pronssimitalistia, hänelläkin jääkiekkoilijana. Onhan näitä. Ja jos Jasmi Joensuu ja toivottavasti kun tärkeää tai ottaa edes se mitali, niin saadaan sinne tietokilpailujen sekaan vielä yksi oikea vastaus lisää. Nyt en arvuttele enempää, mutta jätän teille kaikille mietittäväksi kotitehtäväksi. 2. Palataan niihin vaikka sitten YKV-yhdessä oikeisiin vastauksiin, mutta jätän teille kotitehtävän. Miettikää niitä suomalaisia olympiavoittajia, jotka ovat henkilökohtaisen kultamitalin lisäksi saavuttaneet jossain joukkuekisassa olympiakultaa. Sellaisia suomalaisia olympiavoittajia 13 kappaletta, jotka ovat voittaneet henkilökohtaisen kultamitalin ja jonkun joukkueen olympiakultamitalin. Mutta ei käsitellä sitä nyt, palataan niihin 10 vuoden. Ja toinen kotitehtävä liittyy siihen, että miettikääpä milloin on jääkiekon arvokisoissa ollut semmoinen turnaus, että viimeisen pelin voittaja, jääkiekkoturnauksen viimeisen pelin voittaja on palkintojen jaossa hopeamitalijoukkue ja hävinnyt osapuoli kultamitali. Palataan siihenkin 10 vuotta. Aina asiat eivät mene ihan niin kuin on toivottu, mutta joskus ne takaiskut voivat olla sellaisia, että myöhemmin paljastuvat sitten kuitenkin hyviksi asioiksi tai vaikkapa jopa lottovoitoiksi. Juha Mieto, Kurikan jätti, ainakin minulle itselleni tuotti karvaan pettymyksen hävitessään 100 sekunnilla Tuomas Vastarille Late Brasilissa niissä Miracle on Ice-kisoissa 15 kilometrin matkalla. Hyvä, että silloin tarvittiin alas, kun näin kisan lopputuloksen. Juha itse on suhtautunut aina häviänsä rehellisesti ja reilusti. Ja ehkä myöhemmin sitten saanut myöskin kokea sen, että takaisku, joka oli kova, karvasti kirveellä, myöhemmin on paljastunut lottovoitoksi. Jälkeen tekisi mieli sanoa, että jos Juha olisi voittanut siinä kisassa Tuomas Vaskarin 13 sekunnilla, niin olisiko mennyt eduskuntaan? Kiinnostaisiko meitä joka kevät hänen mämmien syöntinsä? Vetäisikö hän rautakaupan aina täyteen siellä kirpeitä markkinoidessaan? Tai kysyttäisikö häneltä mielipidettä, kun on tarvetta tiedustella jotakin
näkökantaa johonkin asiaan. Väitän, että ei, koska 5 vuotta myöhemmin ei olympialaisissa, mutta maailmanmestaruushiidoissa. Samalla 15 kilometrin matkalla Innsbruckissa 1985 eräs suomalainen voitti Tuomas Vaskarin 13 sekunnilla. Mä veikkaan, että tästäkään porukasta korkeintaan joka 5 tietää, kenestä on kysymys. Sieltä se tuli Kari Härkönen, Kristianen Pyry, sama seura kuin Kaisa Mäkärän tällä alunperin, mutta ei meitä kiinnosta Kari Härkösen mämminsyönti, eikä hän ole päässyt ainakaan vielä. Asioita tapahtuu, ilkeitä juttuja koetaan, mutta myöhemmin ne voivat kuitenkin kääntyä paremmaksi. Muistan sen, kun herra Harkimo rakensi Pasilaan tai Ilmolaan areenansa vuoden 1997 jääkiekon maailmanmestaruuskilpailuja varten. Ja silloinhan oli kova taistelu siitä, saako siihen paikalle rakentaa sitä pytinkiä, mutta tarkoitus oli, että Jokerit ja myös HIFK olisi tullut pelaamaan kotiottelunsa kyseisen pyhäntöön. Kunnes sitten selvisi, että Panimon yhteistyön vuoksi IFK pääsponsori kieltää joukkueensa tulemasta. Koffin joukkue ei voinut pelata Hartwall Areenassa. Olin silloin itse tekemässä sinä päivänä haastattelua Harkimosta, kun selvisi, että IFK tekee oharit, eikä tule mukaan Hartwall Areenaan kotiotteluja pelaamaan. Ja Harkimo siellä kivilohkareiden keskellä kypärä päässä totesi, kun mä kysyin, että no miltäs nyt tuntuu, niin sanoi vaan, että no jos se on sitkin, että IFK:n P-sponsori ei anna niiden pelata täällä, niin kyllä mä voin auttaa niitä hankkiin niille uuden P-sponsorin. Se oli paha päivä Jallikselle ja myöhemmin lottovoitto, koska ne kaikki konsertit, Tiina Turnerit ja Eric Claptonit ja Bob Dylanit eivät olisi mahtuneet sinne areenaan. Sitten sinne kuitenkaan, jos siellä olisi ollut pitänyt raitella tilaa IFK:nkin harjoituksille ja IFK:n otteluille. Ja sitten oikeastaan kun Ylistarossa ollaan, niin tekisi mieli kertoa vielä tähän pitkän paatoksen päätteeksi yksi tarina liittyen Juha Tapioon. Itse olen käynyt opettajankoulutuslaitoksen ja suorittanut sen päätöksen pitkän kaavan kautta Oulun yliopiston Kajaanin opettajankoulutuslaitoksessa 90-luvulla. Ja se on myös opinahjo, jossa Juha Tapio aloitti opettajaopintonsa sitten joskus sen jälkeen, kun on nuorempi mies. Tuli OKL:ään mies- ja kitaraperiaatteella ja oli kova innokas musiikintekijä jo niinä vuosina. Ensimmäisen vuosikurssin opiskelijana hän huomasi, että 4. vuosikurssin pojilla on bändi. Ja olivat jopa ilmoittaneet, että tarvitsisivat solisti. Ja Juha meni Tyrkylle ykkösvuosikurssilaisena 4. vuosikurssilaisten bändin pojille esittäytymään. Pojat ei ottanut. Ehkä se oli Juhalla lottovoitto, joka sillä hetkellä kirpaili, mutta myöhemmin osoittautui sitten asiaksi, joka ei välttämättä olisi johtanut siihen, mihin nyt hän on päässyt näinä päivinä ja näinä vuosina. Pitkät pätkät. Hienoa ollut olla täällä Ylistarossa tänään. Oikeastaan tähän loppuun haluaisin nostaa vielä yhden henkilön tästä joukosta esiin. Olo on ollut hämmentynyt saadessani viettää juhlaa teidän kanssanne. Olen saanut olla elossa ja nyt kompassi osoittaa jonnekin sinne 3. penkkiriville. Lepistön Jaskan suuntaan. Jaska kävi noutamassa minut Seinäjoelta. Tarkistin siinä tänne päin ajeltaessa, että muistithan Airin nimipäivä torstaina. Väitti muistaneensa, pitääkö Airin paikkansa. Hyvä Jaska. Tykkään susta niin, että halkee. Kiitoksia kutsusta Jaakko. Kiitoksia kutsusta Mikko.
Kiitoksia kaikille teille. Tämä on ollut hieno kokemus nähdä omia kirkko-omin silmin ja saada olla täällä. Nyt on aika juhlan päätössanoja. Siinä varmasti tulee ohjeistus myöskin palkitulle yhteiskuvan ottamisesta. Juhlan päätössanat. Koska sinä, YKP:n puheenjohtaja Mikko Kangas. Kiitoksia kaikille teille. Kiitoksia. Ennen kuin vielä sanon sen varsinaisen kiitoksen, niin kaikkien puolesta, niin yksi palkinto täytyy vielä jakaa. Tässä on viime vuosina 3 syytä, jonka takia Ylistaron kilpapelit on näkynyt kansallisessa televisiossa. Ensimmäinen niistä on Otto Niittykoski, joka vakinaisesti tuolla maailmankapissa kiertää maailmaa ja tuo seurantaa ja sitä kautta televisioon. Toinen niistä on Mikko Hannulan oivat selostukset, kun muistaa aina mainita Ylistaron kilpaveljet selostuksissa Oton kohdalla. Se on ollut erittäin hieno seurata, miten tuodaan pieniä seuroja myöskin tällaisessa tilanteessa esiin. Ja kolmas on oikeastaan tämä, joka vilahtaa aina silloin tällöin täällä kansallisessa telkkarissa. Yleensä siellä yleisössä yllättävän usein on näkynyt näitä meidän jo legendaariseksi muodostuneita YKV-pipoja siellä TV-lähetyksissä, niin tämä kiitoksena Mikko Hannulalle. Ei tarvitse pitää siellä kotikonnuilla lähikaupassa päässä, ei ole pakko tunnustaa väriä sellaisessa tilanteessa, mutta siellä mökillä voit sitten vaikka lumitöitä tehdessä laittaa YKV-pipon päälle. Kiitoksia. Urheilustudio. Onneksi meillä on kuvaaja paikalla, että hetki on ikuistettu, että Hannulalla on päässä. Mutta kiitoksia kaikille. Oikeastaan jokaisessa tuossa juhlapuheessa tänään tuotiin se yhteisöllisyys esiin. Mä oon aiemminkin se jotenkin kirjoittanut, että YKV ei varsinaisesti omista kauheasti mitään. Meillä on urheiluvälineitä siellä on täällä, jotka on piiloteltu toisten kotinurkkiin, ja niitä löytyy vanhan verenpuhdistamon varastoista ja YKV-materiaalia löytyy urheilukentältä. Mutta se materiaali, mitä seura omistaa, niin sitä ei kauheasti ole. Meillä on vanhoja viisaita päättäjiä joskus aikoinaan ollut, ja meillä on ihan hyvä sijoitussalkku. Sekin on sellainen omistus, mitä seuralla on, mutta mitään tällaista niin kuin kovin fyysistä tämä Ylistaron kilpavelit ei ole, vaan kyllä YKV on ne ihmiset, jotka tässä seurassa on. Eli sitä kautta onnittelut YKV:n 80-vuotishistoriasta tulee meille ja teille kaikille. Me ollaan se seura. Ylistaron kilpavelien johtokunnan puolesta kiitoksia oikein paljon, kun tulitte juhlistamaan tätä meidän hetkeä. Nurmoon Jymy täytti tänä vuonna 100 vuotta, niin ei me nyt ainakaan voida sitä heikommaksi laittaa, eli lähdetään saavuttamaan sitten sitä seuraavaa isoa merkkipalloa ja 100 vuotta juhlistetaan sitä sitten 10 vuoden välein, mutta ainakin sinne tähtää. Kiitoksia kaikille. Ja yhteiskuva on tosiaan kaikki palkitut tänään. Ehkä kuunnellaan kuvaajan visioita ja ohjeita.